Päivä 2, jolla mä kerron juttuja, mitä haluan kehittää itsestäni. Eilen käsiteltiin se läpi, että haluan tehdä enemmän somea ja sitä kautta mahdollisesti saada sille jotain aikaa, mutta toinen juttu, missä haluaisin vähän kehittyä, on se, että haluan seurailla enemmän omaa toimintaa ja esimerkiksi laittaa ylös. Ja sitä varten mä olen ladannut sellaisen Habit Tracker-sovelluksen, joka olisiko se Habit Genius nimellä. Niin sinne sitten pääsen merkkailemaan näitä, että mitä niinku tehtäviä on suoritettu. Ja ylipäätään esimerkiksi otetaan niinku tämmönen esimerkki, että mulla on vaikka päivittäinen podijakso tai vaihtoehtoisesti pitää jotain muuta askareita, niin se laitan sinne ylös ja sitten kun on suorittanut sen, niin vielä se se raksi ja ne edelleen. Tai siis merkkaa se silleen, että on tehty. Ja sitten siinä sovelluksessa tietenkin pystyy myös seuraamaan niin rahan käyttöä ja muuta, niin otettiin tämmöinen pieni muutos tähän alkuvuoteen. Niin sanotusti hommasin koko paketin, niin ehkä sitten pystyy seuraamaan paremmin omaa toimintaa ja tekemään niin sanotusti parempia päätöksiä.